Pidä kiinni, Aisis. Aisis, hyppää! Se oli kissani pelastamisesta. Vaini ainoastaan siitä? Ehkä ei. Kuulin laukauksia. Kuuluu ammatin vaaroihin. Ei, pidetään illuusia. Jos se riisu naamiotasi, poliisi riisuu. Poliisi? Älä puhu hassuja. Et voi väittää, ettei välillä me olisi jotain. Totta. Ja pelkäänpä, että se on laki. Olen pahoillani. Älä koskaan vähättele naisen tunteita. Nähdään ensi kerralla. Ja se kerta tulee pian.